Moikka! Eli nyt mä lähden Unskin iltaruokinnan. Elikkä se saa 1 desi Mineral Plussaa. Ja sitten 1 desin pellavarouhetta. Noin. No niin. Sitten turvotetaan tää ja sitten täältä ei tule mitään syö. Näin. Unskin iltamasöihin. Sitten annetaan turvata niin kauan, että sitten tulee sellaiset paksua puroa ja sitten tarjoillaan sen tällä rehuponi. Saisiko olla tällaista? Olkaa hyvä. Ja nauttikaa.